pyörii? Apilippu on ylhäällä ja ajateltiin tässä ajankulut, niin sit selittää vähän, että mitä tässä veneessä on säädetty. Nyt ollaan veneen perässä, tässä on tää hekki. Täällä on nää pintulat täällä alhaalla, tämmöset mittoblokit. Hekkiin vedetään tuolta Levangin molemmista päistä. Täältä nurkasta lähtee kaksi dynyä tänne ylös. Täällä on tämmönen rinkula. Välitys. Toinen. Täältä menee tää näihin blokeihin, mitä äsken nähtiin. Sitten mennään tänne puomille katto. Joo, tästä. Tässä on meidän skuuttikisko. Täältä lähtee dyny. Kiertää tosta, tuolta. Tulee tähän. Mikroblogi taas. Ja tuplattu tänne näin. Juoksee tosi nätisti. Käytät sä Ilkka näitä molempia? Tilanteesta riippuen. Ei oo vielä löytynyt semmoista suurta valaistusta. Mennään takas tuohon puomille. Täällä on purjen nurkka laitettu köysisakkeleilla kiinni. Tohon tulee nurkka. Yksi eteenpäin ja yksi alaspäin. Täällä saadaan aina tarkasti samaan mestaan tää nurkka. Mitäs meillä sitten? Täältä spinnu falli. Täällä on ilmeisesti pleissattu lenkki ja sitten tuossa on narusakkeli siitä lenkistä läpi. Näin. Missään köysissä ei ole mitään rautaa. Tolleen. Samanlainen on täällä kokanskuuteissa. Niin jo, tässä on rautaa. Tämmönen nappula. Outhauli on täällä. Toimii erittäin hyvin. Saatavilla silloin, kun sitä tarvii. Sisäskuutit menee täällä tästä jalasta. Tulee hyvin sisään. Täällä on vähän isompi. Näin. Ja sit kun se taittaa tuolla toisella puolella tän ympäri, niin siinä on taas mikroblokki ja tuplaus täällä. Sitä ajetaan täällä. Tälleen. Kikas ei hirveesti ihmeeli. Siellä on tuplaukset tämmösten rinkuloiden kautta. Mitäs tuolla keulalla? Tässä suoraan alaspäin, niin toi alakaaja menee vaan toista puolta. Se on vedetty keskelle tuohon pianistille. Tästä luukun nurkan poista. Tämä riittää, ei sitä tarvii ajaa molemmilta puolilta. Silloin istut toi keskellä venettä kuitenkin. Tuossa on spinnuskuuttien päät. Tämmöset helat näissä. Pikkusen ahtaat, mut. Eipä niitä tarvii veivaa niin hirveen usein. Täällä on tamppi, jolla kiskotaan purjetta alas. Tämä Vishadi voi ampua auki vähän kovemmassakin vedossa. Tää keulas on eri purjeet varten omat narusakkelit, josta
saadaan purje oikealle korkeudelle. Aika harva purje osuu suoraan tuohon lenkkiin. Kannari ei ole käytetty tässä. Tää oli ennen kannarilenkki täällä, mutta ei kukaan käytä sitä. Nykyään on melkein kaikilla tuplatut fokanfallit sitten. Sitten tää keuleknaapi, niin tässä veneessä oli tämmöiset palat poliuretaanista. Menee tänne näin. No, nyt tossa on toi köysi, mutta nää kiinni ja sitten teippiä ympäri. Tämmösiä täällä.